Tervetuloa! Mikä ikin tää osa onkaan, tää on 3, joo. Hyvä. What the fuck? Okei. Kiki. Joo, eli mä oon herännyt, eli tää on vähän, mä saatan kuulostaa vähän väsyneeltä, mä en tiedä mistä oikein puhuu. Paitsi siitä, että jos te haluatte nähdä yhden sellaisen vähän hauskemman video, niin jättäkää ihmeessä kommentteihin, koska mä editoin tällä hetkellä yhtä. Se on pari kaveri kans, kuvattiin sitä ja mä sanoisin, että siitä tulee ihan hyvä video. Mä en tiedä kuinka pitkä, mut hyvin editoitu. En mä tiedä hyvin editoinnista, mut se hyvästä editoinnista on jotenkin sen tulee nautettavasti editoitu ja joo. Mut jo tässä episodissa me pitäis saada meidän 1750 voitto. Eli joo, mä pelastaa liikaa, älkää kysykö, et missä mun elämäni on. Mulla ei ainakaan löytymässä sellaista. Ja jee. Mut okei, mä luulin, että se olisi kuollut. Tähänkin. Varmaan lakas siellä alhaalla vielä. Mä muistin kerran ääniä ja mä käytän taas Neopolitan päkkiä, ketä on. Tai mikä on ketä vaan. Mikä on Aidenin tekemä. Sen nimissä henkilö kuin Aiden. Linkki päkkiin ja sit linkki kanavalla löytyy descriptionista, eli niin. Ja eiks mä nähdä tässä mukaan jonkun? What the heck? Tää on joku, okei. Please. Ja sit mä vähän harjoittelin eilen myös live-kommentaryä, eli mä yritän puhua vähän enemmän pelistä. Mikä sinänsä on niin vaikeet, mut se on vaikeampaa mitä vois kuvitella, joten mä ajattelen, että pelistä puhuminen on paljon helpompaa kuin joku jossakin asiasta puhuminen. Asiasta puhuminen on sen takia helpompaa, koska sä voit valita ihan minkä vaan aihe. Eikä se tarvii vaan just tietystä asiasta. Please. Mä tarvisin sen housut. Mä vaan inventori joka toi, että mä tarvin, mut no. Se lähti vielä pelistäkin tossa ennen. Kuoli. Onkohan nää kaikki edes lootattu? Mä vissiin loottasin kyllä nää. Paitsi se oliko se toiselta puolelta? Mä tiedän. Näkyykö muita nimiä? Mä tiedän, että tuolla on yksi tyyppi, tuolla suunnassa tuolla toinen. Mitä se tekee? Please. Mä haluaisin jotain niinku toimintaakin tähän. Oh. Okei, nyt se vaan katos jonnekin. Okei. Käy sit vaan odotetaan, että Treffil tulee ja luultavasti jotain tyyppiä tulee silloin keskellä. Mä haluan myös tehdä toi haasteen melko pian, haastevideo. Eli sellaiset, että voitte jättää jotakin Skywars haasteet, siis että vaikka ilman asetta tai ilman miakkaa tai ilman povia tai jotakin ilman povia. No, se olisi haastavaa, eikö se oo kieltu? Huonot esimerkit, mut jättäkää jotain sellaisia, esimerkiksi no armor ja tällaiset. Mä yritän tehdä niitä parhaani mukaan. Yritän suorittaa ne parhaani mukaan. Ja niin. Joku kysyi striimissä multa eilen, että saaks noin yleensä rekordaukset ekalla yrityksellä? Mä en saa yleensä rekordauksia ekalla yrityksellä. Ja nytkin mä niinku heräsin, mä tiedän ehkä puoli tuntia sitten. Ei oo sit enemmän kuin puoli tuntia tähän. Mä en tiedä tässä tarkkaan kuinka paljon aikaa siitä on, mut se on jonkun verran aikaa jo, joten ja mä saatan kuulostaa tässä ekassa osassa vähän, tai tässä ekassa pelissä vähän erilaiselta kuin muissa sen takia, koska no aamuääni päällä. Lisällä sanoit sä Enderpalas oikeesti pakoon. Okei, Enderpalas pakoon. Please oikeesti. Yksi tyyppi on kuollut näin, no mä en tiedä kenellä se kuoli tai mihin. Okei, se kuoli jollekin tyyppillä. Jos Enderpalas on, mikä se idea oli edes tota? What the hell? Okei, nyt pitää etsiä viimeinen. Let's see this. Jotain vuoria, sit katsotaan, että näkyysikö sieltä. Sitten katsotaan nyt, että näkyykö nimi. Ai. Vai hiljaa. Näin
hiljaa. Wii. Eikö se oikeesti ollut Ender Pearl-lempa? Eikö se luutanut niinku mitään edes? Okei, toissa peliaika toi viime peli oli vähän pidempi, joten siinä on ehkä vähän enemmän leikkauksia mitä normaalisti. Se kesti joku 7 minuuttia. Meni melkein Doomiinkin siinä. Ja tuli melkein Dragonit sillä paikalla. Dragon Police. Come on. Toivottavasti ketään huomaa. Tai sit mä voin yrittää hypätä itsekin alas, kyllä sekin käy. Oh. Please sano, että mä oon saanut sen miekan. No. Come on, mä oon saanut miekan kaikkea tosta. Okei. Mut toivon nyt, että me saadaan paremmat armorit. Nice. Mutta tarvitaan kengät ja housut. Ja sit meillä on ihan all good. Oh. Siinä tuli. Ja se on parhaat armorit, mitä voi saada ilman anviliä. Ja ilman... Ei kyllä, en saa tappella saa huonommat. Okei. Se oli vähän tollanen. Erilainen. Please. Sellainen joku pitää osua edes. Come on. Okei, mä oon vaan huono povilla. Anteeksi. Hop. What the hell? Se on toi glitchi tai sit se on hackeri. Wii. Noniin, seuraava. Please. Sitä viimeinen on. Tuolla. Joo. Nää bowshotit. Joo. Lisää sanot se äkkiä etunaa tasa. Selvä, voi tehdä näin. Ketä sai 3 tappoa? En mä tiedä, mutta tapauksessa seuraava peli. Huomasitteko te mitään eroa mikissä? Mä en oo varma, että onko nämä asetukset, mikä mulla on tällä hetkellä, onko sitten paremmat vai huonommat. Mut jos se on mielestä paremmat, niin jättäkää kommentit ja mä en tiedä mitä mä yritin sanoa tossa. Vai? Joka tapauksessa. Hello. Se ei vissi olettanut, että mä olisin hypännyt siitä. Oletteko? Nope. Of course not. Ja se on itse asiassa hyvä ase. Se vaan saa mun osumia, joten se ei tehnyt sille mitään. Ja mitä sä teet? Ja miksi sä teet näin? Okei, mut KK. Let's go. Noin. Siis seuraava. Come on, mulla strengthinsä. Ja strength tulee muuten vaan perkeistä, eli se tulee aina 5 sekunnin tai 5 sekunnin ajaksi joko tapon jälkeen, joten silloin saa vähän enemmän hittejä tehtyä. Sanoin, että nämä kaikki chestit tulee luutettu. Okei, tätä itse asiassa just hyvin ei oltu. Mä haluan myös tietää, kumpaa te mieluummin katsotte näitä tämmösiä kommentaaryjä, mistä vaan puhuu peli päällä, tälleen liven. Mikä tulee olemaan vähän sellaista vai sit sellaista, missä puhuu jostakin aiheesta. Koska mä itse ehkä mieluummin tekisin näitä live-kommentaareja, koska mä haluan, että musta tulee parempi näissä. Ja please. Nope, okei. Okay. Ja se toinen on. Saari. Tyhjä saari. Ai se on täällä. Okei. Ja se ei oo talkbackia. Lovely. What? Okei, tää on niin selvä häkkeri kyllä, että en mä tiedä. GG häkkeri. Ei ottanut knockbackia yhtään, mut oh well, me tapettiin se. Ja viimeinen oli tuolla. Come on. Let's see this. Onks tää... Please. Nainen. Ryhdistäydy. Hop.
Hop. Okei. Ketään mua ei äly sitä kovaa ne lokkalaiset, ne Swedish tryhard noobit. Halo. Okei. Seuraava peli. Wii. Let's do it. Nyt mahdollisimman nopeasti vaan keskellä, koska se on mun tyyli aina tässä mapissa. Se on kyllä mun tyyli itse asiassa joka mapissa, joten ehkä on pitäisi olla hiljaa tyyleistäni. Kiitos. Nyt mä menen ton ylöskin helposti, kun mä oon luutanut nää täältä. Come on. Toi ketä ottaa se. Ainakaan näyttäis siltä. Ja okei, toi on ihan hyvä armori. Miksi mä otin just kypäränkin pois, en tiedä. Kengät mulla oli jo. Sitten enderpearlaa tavaton ylös, jos mä edes pääsisin ylös asti, koska mä oon niin huono enderpearlaamaan. Se on eka chesti. Hyvä lootti. Ja nyt meillä on yhtäkkiä vaikka kuinka kaupeat armorit. Mielestäni ei tässä mapissa voi itse asiassa saada Diamond Chestplate, jos kerää tarpeeksi timantteja. Tai tietenkin voi, jos kerää kaikkia saariltakin. Okei. Ja sä pääsit täältä alas enderpearlilta kai. What? Tykkääks tää toinen näistä ainakin? Ting ting. Ja se sai toista tapoa vielä. Tai toisesta sai tapoa. Se enderpearlas. Missä enderpearlas muuten? Pääskö se sille enderpearlille mihinkä vai tippuuko ne kaikki lootit siltä vaan? Ei okei, se on täällä. Silloin oli oikeesti enderpearlille vielä lisää, nice. Oliko se just näkeminen täällä kun pelaaja? What the hell? En mä tiedä, mut missä kaikki pelaajat on? What the heck? Yleensä täällä kaikki niinku keskellä tulee. Tai no itse asiassa ei oikeastaan. Yleensä ne vaan pysyy omilla saarillaan. Tai usein ne pysyy omilla saarillaan. Ei ketään, okei. Varmaan oli joku, mutta mä vaan skippasin. En mä jaksa kattoo ikin tarkemmin, mä vaan zoomailen tolle nopeasti. Nope. Actually. Yes. Okei, tää näyttäis olevan toisteksi viimeinen tyyppi, joten me saadaan aika helposti tästä vaan. Nice. Ja sit vielä pitää etsiä viimeinen. Mistä mulla ei ole yhtään pienintäkään tajuntoa siitä, että missä se voi olla. Ja niin. Saaks tässä normaalisti itse asiassa niitä kompasseja, niitä mitä player trackereita ne on? Mä oon varma. Yksi tuolla. Nope. Se on siinä. My hello. Okei. Eikin. Jos voitetaan tää peli, niin 1750 on päälle, sit tarvii enää 250 ja sit... Yeah. Sit on hienoa. Let's go. Ja tuolla leijailee, ei leijallutkaan, se loppuu päällä, okei. Näinkö se leijaili sieltä vaan, näin jonkun nime. What? Missä just meni? Hyppäskö sieltä puusta? Ei se on vieläkin siellä. What the heck? Mitä sä teet? Pitäis lopeta puussa asuminen. Tai puussa kämppääminen. Jos aikoo tehdä tuota koko peliä, niin se ei oo kauhean hyvä tekniikka kyllä. En suosittelisi. Sitten taas mä vaan tämmönen pleb, ketä tuhlaa koko elämästä tämän pelin parissa, joten... Mä en tiedä, suositteliks mä sitäkään. Haluan Sharpnessiko Fire Aspect mieluummin. Sharpnessi yli, joten... Easy choice. Vähän näistä pelaajia, ketkä ei uskalla niinku tulla. Ne näkee jonkun pelaaja täällä. No, niillä on kyllä ihan omat syyt ton takia myös, mutta... No. You know. Ole. Ketä ei näyttäisi olla keskellä. Tää on tulos näemmä joku kyllä. Näet niitten nime. Ja Nice. Ja... Mitä se tekee? Ai tää on tiimi, okei.
Mä tapan nää tiimiläiset. Onks tää... Vitsi noi ekat siitit näytti vähän omituisilta, mutta ei muuten. Muuten ihan normaalina kelle pelaa se varmaan ollut häkkeri. Tai ei ollut häkkeri. Ja... Wow. Kuoliko se toinen? Mihin se... Se toinen kuoli, tää varmaan johonkin Voldemortiin. Joka tapauksessa katsotaan vielä, että 1750 solo-voittoa. And there it is. That's pretty dope. Me nähdään ensi osassa. Bye!